Italiassa oli surkein pizza, mitä mä oon elässäni syönyt. Sä varmaan mietit siellä, että mitä helvettiä, että sehän on pizzan kotimaa ja että siellä jos jossain pizzaa hyvää. Ja näin mäkin itse asiassa ajattelin. Eli kaikki alkoi siitä, kun mä olin ensimmäistä kertaa käymässä Italiassa perheen kanssa ja yksi ilta ajateltiin, että pitäisikö mennä testaamaan, miltä se pizza täällä nyt sit oikein maistuu. No siitä katsottiin sit vähän arvosteluita viereisistä paikoista ja päädyttiin siihen, jossa oli korkeimmat arvostelut. Ja ei ollut mikään huono paikka, tai siltä ainakaan vaikuttanut. Astuttiin sisään, niin tupa oli melkein täynnä. Mä olin 8-vuotias, niin totta kai mä otin sieltä margaritan enkä mitään muuta. Otettiin joku tunti, katsottiin kun vieressä moni sai pizzaa ja me ei saatu. Et mikä homma, et miksi kaikki muut saa pizzaa, mutta me ei saada. Olteltiin siinä sit vähän lisää ja sit huomattiin, että siinä oli yksi pariskunta, joka oli siis 20 minuuttia sitten tullut siihen. Ja he sai pizza ennen niinku meitä. Sitten me ajateltiin, että mitä vittua, että me ollaan niinku 1,5 tuntia täällä venattu, noin 20 minuuttia, että missä meidän pizza viipyy. No tästä sitten sanottiin kokille ja he